Joo, nyt ollaan Pehunaution tilalla. Täällä on myynnissä tämmöinen 21,9 hehtaarin määräala. Tästä on matkaa Teiskon kirkolle 17 kilometriä ja toiseen suuntaan Orivedelle on sitten 19 kilometriä. Ja valtion hyvä ja kantava soratie menee, että kulkuyhteydet on kunnossa. Tässä on talouskeskus, kuuluu tähän kiinteistöön, mutta myyjä jättää sen rakennuksineen itselleen. Että myytävänä on pelkästään tien pohjoispuolella sijaitseva metsäkappale puustoneen pohjineen. Ja tässä selän takana on sitten 25-vuotias rauduskoivikko, joka on arvion kuvio numero 5 ja sen pinta-ala on 1,2 hehtaaria. Tässä olisi varmaan lähiaikoina sitten edessä ensi harvennus ja alta olevan risukon voisi tietysti raivata, niin tästä tulisi tosi hyvän näköinen. Tilan metsätaloudellista käyttöarvoa nostaa tämä vanha talvitien pohja, joka kunnostamalla niin saadaan kattaan oikeastaan koko tilan puunkuljetustarpeet. Ja tässä on sitten tähän määräalaan kuuluva noin 5 metriä leveä rantakaistale, josta veneen pystyy hyvin laskeen. Tämä on tämmöisen pienen Metsäjärven Uasjärven rantaa, missä on muutama kesäasunto. Joo, tässä ollaan 3 kuvion rajalla, eli 15 ja 18 ja 17. Ja tämähän on väärä väri ilmavalokuva, eli lehtipuut näkyy tällä kuvalla punaisena ja havupuut sitten vihreänä. Joo, tässä kuvio 15, joka on taimikko. Kuvio numero 18, se on 50-vuotiaasta varttunutta kasvatusmetsikköä ja puusto tasoittuu ja paranee sitten tonne alaspäin rinnettä mennessä. Seuraava toimenpidehän on tuossa kasvatushakkuu eli harvennushakkuu joskus jonkun vuoden päästä. Joo, eli tässä on monien mahdollisuuksien metsätila, jossa on puuhastelumahdollisuuksia, polttopuumahdollisuuksia. Tilalla on tulossa lähiaikoina kasvatushakkuita ja harvennuksia. Tila kasvaa ja järeytyy tukkia, jolloin tilan arvo nousee, suorastaan hyppää. Ja tila soveltuu ensimetsäksi tai lisämaaksi sitä tarvitsevalle.